tervehdyskatsojat, ja tänään mä pelaan Stickfightin ja nyt kaatuu puhelin. Kiva, kun sillä on jo haulikko. Ai saatana. No se voittanut. Läskillä on aina nälkää. Ui, heti Halloween-mappi. Tuota pysäyttämätön Halloween-hahmo. Tää voi kyllä tappaa. Niin on. Siis tätä on kirjaimellisesti mahdoton tappaa, kun tää saa muistan, sen mä yhden sain toisen kerran. muodon. Kun saa sen yhden muodon, sit sä voitat. No niin mä voitin jo. Niin sen piikkimuodon, niin se on voitettu jo. Jos sulta pelin voimakkaan pistooli. Mä menen siinä. Mä en nyt kuva tästä niin iso video kuin viimeksi kun mä kuvasin. Mun molempi on se... Voitto. Miten tästä tulee koko Halloween mappei? Haluan aloittaa. Mäkin haluan. Kiitos! Senkin tästä on niin huonot tanssit. Paitsi pelin voimakkaat pistoolit. Ei toi oo pelin voimakkaan pistooli. Toisessa voimakkaan varmaan. Ota tosta. Otetaan sit fighti. Okei, mä tuun. Tuu lähellä. Okei, mä tuun. Älä tuukaan. Get out. Mennään sit nyt. Oota, mä katon äkkiä nää mapit. Miksi mä tulen koko ajan? Kyllä meillä on kaikki mapit. Ei kun Venä, nyt mä menin aseisiin. Kyllä meillä on kaikki mapit. No mä vähän jäin. Joo, vähän. Tarvii oikeesti paremman kuvaustelineen. Ei tarvit. Jos sä usein. Oi saatana. Oi, tän mä haluun. Tän mä haluan. Tässä voi muuten selviäkin. Joo. GG. Äijä, sä oot Simo Häyhä. Kohta tulee mun lent... Noniin. Mulla on ihan oma taktiikka tohon mappiin. Sen takia se on vaikea voittaa se mappi. Mä oon Simo Häyhä. Tänne se sniperi. Minusta tulee seuraava Simo Häyhä. Rigidi. Ja muistakaa ehdottomasti tilata mun kanava. Ainakin. Jos et tilaa, niin sä et tilaa. Mä en nyt kehtaa sanoa mitään, kun mä en halua. Ja tuossa varmaan tulee sit jotain muita, vaikka Gambit-videoita tulee. Ehkä huomenna tulee Gambist video. Ei tule. Me kuvataan nyt tää asti, kunnes näytetään kaikki pisteet. Ei saatana, äijä veti kyllä turpaa. Oh. Tänne se on se. Miksi mä ajattelen ääneen koko ajan? Ase! Bam! GG noureen. Mikä laatikko tässä? Pois se ase! Get out! Ai saa. Ei, mulla on sama. Kato tää. KO! Saamari vaan sattuu tuonne niskaan edelleen, kun sä raapasit mua. Ei muakin sattuu niskaan. Mä otin sua niskaperse otteella. Siis me tapellaan aika paljon. Ainakin minun menee aina tunteisiin myös. Joo, mä ihan haluan. Kyllä me oikeesti tullaan välillä ihan hyvin toimeen. Välillä. Älkää sit ihmetellä, me vähän pelleillään tässä. Ei. Äijä just jätti hyvän aseen sinne.
Onko sun puoli? No. Noin. Ottais paljain käsin. Ai saa. Desert. Mä tuun sinne puolelle. Get out. Destroyed. Mulla on vähän paineita, kun täällä on yleisöä. Säkin voit todistaa, että mä oon oikeesti ihan hyvä tässä pelissä. Niin. Se olis kyllä Victory parempi. is this calm. Minun se pitää nyt katsoa. Winner. Mä oon auto. Oi, se on nyt lähtee. Ei kata omaan torniin. Oh. Minne se on sen lensä? Smurfikello. Ei melkein onnistutin mitä Roni teki siinä, kun se pelasi Miklunkaan. Tänään tulee Se oli hyvä video. Kämbis-video. En mä usko, että tänään tulee. Käärmeitä! Mä kuolen tänne käärmeitten sekaan. Aiti puolet käärmeistä ulos täältä. Käärmeitten luo. Jejaut! Silti voitin, vaikka oot ihan sikana hittiikossa. Jos menee näihin, niin saa ekstra pisteitä. Silti menet. Äijä jalkaa vibraattori. Jättikö muuten... Ei kun en mä nyt sano sitä tähän näin. Painat mua enemmän. Kattokaa nyt, keltainen painaa enemmän. Et koske siihen. Nyt painetaan aika. GGS. Please sinne puolelle. Yes. Moi Tuure. Täällä on käärmeitä. Easy. Piilota vähän. Ei. Musta ukko, ei Tuure, ei taaksepäin. Ei kiva, kun on mun suoraan siihen. Okei, no niin. Piipaa. Jes, mä voitin. 17 tappoa. Sitten sä sait 5. Se oli ihan hyvä. No, tää video on nyt tässä. Moikka!